iltoja. No niin, täältä ajattelin laittaa videon pyörimään, eli siis kameran pyöriin ja niin sanotusti kulissien takaa. Ja tässä mä nyt niin olen lähtenyt työstämään jo jonkin aikaa kuplaprojektini kakkosjaksoa ja materiaalia siihen. Ja tälle se nyt sitten näyttää tämä värkkääminen täällä niin sanotusti kulissien takana. Eli ihan meikäläisenä tässä teen hommaa. Ja ei ole mun kupla. Ei. Se nyt sattui justiin jäämään siihen näytölle. Eli tuon jos mä oikein muistan, niin yli 10 vuotta sitten, voi olla vajaakin, niin Kokkolassa siellä on eräs, varmaan moni kuplaharrastaja tunteekin ja tietääkin, niin siellä on varaosamyyjä ja sitten sen markeilla ja huudeilla sitten järjestellään välillä kupla tämmöisiä näyttelyitä ja sitten silloin itsellä niitä tietenkin tosi paljon ja kaikkea. Olen siltä myöskin ostanut varaosia ja semmoista. No joo, mutta tässä tätä niin sanotusti raakaa työtä, se vaatii tietenkin vatelmarahkaa, eli vatelmaa hedelmä, eikö niin? Ja kahvia, totta kai. Ja niin. No joo, siinä se nyt rupeaa olemaan. Tuosta pitäisi nyt. Se rupeaa olemaan niin kuin pohjamaaleissa, eli tää on se seuraava jakson aloitusta. Ja siihen matskua nyt sitten. Siellä näkyy kaverinkin kuplaa niin sanotusti samassa vaiheessa noin niin kuin pintatöitten osalta. Tai se suurin piirtein. Se mitä mä löysin tässä yhdessä jaksossa, niin ei kun siinä edellisessä jaksossa nimenomaan, niin siinä kattelin, että mä olin jonkun verran ottanut siitä osista kuvia, mutta tällaista penkkiä pilalle mennyt osittain, mutta niitäkin osa halusi vielä elevyttää ja tulikohan mulle, minäkin otin jonkun osaa siitä, tai otin useammankin osaa ja siinä on kaikkea tämmöistä. Hilipettä löytyi erillinen pätkä. Mutta tästä nyt näitä pitäisi ruveta blokkaamaan tonne ihan näin mä niitä tässä teen, että mä lisään tosta ja mä katon, että tosta tulee seuraava ja ihan kopioi ja liitä. Leikkaa liimaa askartele, niin on tapaa sanoa. Niin, sellaista se homma sitten on tietenkin. Mihinkäs se siitä. Sitten mä katon, että mitkä mä kelepuutaan siihen seuraavaan jaksoon ja miten ne sitten soveltuu sinne. Mutta tällaista tämänkin jakson teko on niin noin kaikkinensa. Ja en mä tiedä, luultavasti uskon ja luulen vahvasti, että tämä voisi olla, hyvin menee, niin voisi olla jo huomenna sitten teidän katsojien nähtävillä tämä kakkosjakso. Siellä sitten, jos muistan oikein, niin on kyllä jotain videoakin jostakin työvaiheesta tullut otettua, muistaakseni näin, toivottavasti. Kuvia nyt on tosiaan jonkin verran, mikä oli hyvä ja näin poispäin. Mutta joo, sittenhän tietenkin tässä on jotain, aina vähän joku flentsu, eli lentsuvaivaa ja flunssa ja on vähän ollut veto pois ja niin ei ole ihan sitten ollut senkään puolesta niin kuin heti aktiivisimmillaan tekemässä videoita nyt sitten. Ja ei kai siinä muuta. Lauantai-iltaa tässä vietetään tämmöisissä merkeissä ja kattelen tuota päivämäärääkin tuolla, niin pianhan tuo maaliskuukin sieltä alkaa tulla, eli hetken päästä se kevät alkaa tulemaan sieltä.
jos pihalle katsoo, ja siellä kävinkin tänään pikku kävelylenkin tekemässä, niin vettä joka paikassa, lumi sulaa ja plussalla, niin kyllä siellä niin kuin kohtuu niin märät kelit on pihalla ja näin, että kyllä se, jos se menoa jatkuu, niin kevät on hyvinkin äkkiä sitten taas täällä meillä. Saa nähdä, kuin kuuma kesä tulee sitten, että onko se sitä ilmastonmuutosta, vaikka mitä muutosta se sitten on. Mutta joo, ei kai tässä mitään tämän kummempia. Mä rupean, sitä on turha ehkä kuvata sen kummempaa täältä kulissien takaa ja mitään sen ihmeellisempää olekaan, niin se on sitten vaan että haetaan kuvaa ja kuvamappia ja Kuplaprojektin kakkosjakso ja toivottavasti ootte innokkaina ja mielenkiintoa riittää sitten tulla kattoon ja kanavan tilaamiseen ja jakamiseen ja kommentoimiseen ja palaute on tärkeää ja jos tulee joku, että hei sellaisesta kannattaisi tehdä tai teepä niin tai tuo kannattaisi tehdä näin, niin aina hyviä vinkkejä tietenkin otetaan vastaan, se on selvä. Tässä ollaan vielä niin alakajia ja virheitä tulee koko ajan, tulee niitä toki muutenkin ja pitääkin tulla näistä oppiin, mutta sellaista niin. Joo, ei tämä mitään tämän, niin kuin sen nyt aika moni tietääkin, joka näitä tekee, se sen mystisempää. Toki sitten voi olla parempia laitteita ja järjestelmiä ja kaikkea, mutta meikäläisen kohdalla se nyt on niin, että on yksi kamera ja yksi lamppu ja sitten jotain näitä vähän mikrofoneja, mitä mä yhteen videoon laitoinkin. Yksi lisäkamera, joo. Mutta kuitenkin, niin mikä tuollakin pörisee ja huutaa. Niin oikeastaan näihin kuviotunnelmiin lähdetään viettää lauantai-iltaa. Mä tuosta vielä kasaan materiaalin ja mä kiitän teitä kun katsoitte tämän jakson ja palataan valmiin materiaalin myötä sitten joko huomenna tai maanantaina, mutta lähipäivinä sitten kun se saadaan nippuun ja se on sellaisessa kunnossa, että niin se on suurin piirtein niin kuin katsottavissa silleen jouhevasti. Vaikka olisi sellainen, niin kuin, no katsotaan, siitä tulee sitten jakso 2. Mitäs siinä sen kummempaa? Ei muuta kuin kiitos ja kuulemiin. Hojo hojo.